Ei saa kuitenkaan purkua lähtemään. Oskari Manninen uudestaan taistelemassa. Tässä yrittää jatkuvasti lähteä Sport hyökkäämään. Kantolan paikka ja siellä on 6-3 lukemat tulostaululle. Kalpa pääsee iskemään tähän Sportin hyökkäykseen lähtemiseen. Ja Kai Kantola pääsee iskemään ja iskee illan toisen osumansa ja tämän kauden viidennen osumansa. Ja Kalpa rallattelee lukemiin 6-3. Sport lähtee ottamaan tässä ihan tietoista riskiä. Takaa jo asemassa alivoimallakin yrittää lähteä hyökkäämään. Kalpa pääsee iskemään väliin. Kai Kantola pääsee nousemaan. Ja hän on maalintekijä luonteita. Tästä nähdään vielä tilanne uudestaan. Siellä on menossa Sport jo ylöspäin, mutta kiekko jääkin sinne Kai Kantolalle. Ja siinä ei olekaan maalille edustalle kuin 1,5 sekunnin matka tästä. Ja vastustamaton kuti lähtee siitä ja lukemat ovat Kalpalle 6-3. Aika isoiksikin lukemat ovat.